Volchinski. Ja ai ai, mikä ujutus siinä on Volchinskilta. Ja sen täräyttää oikeaan alanurkkaan ja näin Honka johtaa 1-0. Mitä tekee Hänninen? Pallo yrittää hakea alakulmaa. Rodakov lukee tämän, haistaa tilanteen. Tuleeko toinen vihreä täppä? Kyllä tulee. Vilkulle. Ja pistää sen kyllä kylmän viileästi häkkiin. Ja ei ilmekään värähdä. Tällä nelosessa Anon Sadiku, nuori 19-vuotias. Sadiku on siinä tilanteessa, että hänellä on nyt ratkaisun avaimet, ja Sadiku käyttää ne. Hän laittaa pallon verkkoon, ja näin tämä ottelu on päättynyt. Sadiku laittaa pallon sisään, ja Honka etenee loppuotteluun.